יש פה גם בגיל שלך. כן, אבל הם סינים, הם לא יודעים עברית. תפסיק עם ההצגות האלה, אין לך ברירה אלא להיכנס וללמוד. אתה רוצה שאני אבוא איתך? לא רוצה ללכת לשם. אז אם כך תיכנס בבקשה. לא. תיכנס פעם. Hei, kuka toi on? En mä tiedä, varmaan joku uusi. Niitähän tulee joka toinen kuukausi. Niin, totta. Hei, ootko minä nähnyt sen uuden istumakkalaita? Ai sen Frankin? Joo, että se on se. Mä tiedän, että toi just tullut. En sua nähdä. En så är det. Sisään! Hi. I'm Benjamin Cohen and I have to start the school today. Well, Benjamin, I've been expected for you. Welcome to our school. My name is Jukka. And here is your timetable. And the first lesson you have home economics. So I will lead you to the class. Shall we go? Päivää oppilaat. Hei Ulla! Yleensä perjantaisin on tehty haletta. Niin jätetään nyt se hale tällä kertaa tekemättä. Joo. Voi ei, opeen koputetaan, mun täytyy mennä nyt. Hei, ottakaa kirja esille ja te osaatte tehdä itsekin niitä. Aloitatte ne Haamanin tekemiset ja muistatte, että ei tehdä niitä hanukkamunkkeja, mutta ei tehdä myöskään haletta tällä kertaa. Aloittakaa työt. Okei. Tarvii ruokailua. Eikö tähän kuulu kardemumma? Joo. Venä. Sitä tarvii vaan. Tätä ei ole edes avattu, onkohan täällä muuta? Tässä on unikon siemen, kaneli, insinääri. Sit hieno sokeri. Ei sokeri. Sä voit käyttää tätä samaa. Kokkara. Joo. Oi. Niin ja mun sauda on tämän sälttelä. Niin on se. Halaa. Lalalala. Laitetaan vielä vähän sokeria. Ei voidaan epäavata. Musta pitää. Benjamin, mitä sä teet? Mitä? Ei, siis mä en pärjää sun kanssa, mä tarvitsen tulkin. Okei, tunnille! Välitunti päättyy! Hei, nyt voi mennä jo sisälle. You're a new student. Yeah. Do you speak English? No, yeah. Yes. Okay. You can come with me. Let's go. Hyvää päivää kaikille. Tänään lähdetään käymään sitten Israelin maantieteellisiä nimiä vähäsen. Mä annan sulle Benjamin uudet kirjat ja vihkon. Me tehdään tällaista vihkoa täällä, että siellä on kartta valmiina jo. Ole hyvä. Mä annan kotiläksyksi sit seuraavat jutut. שיעור חשבון זה לא שיעור לא נכון, שזה כיף. פיזיקה יותר משעמם. ומה זה בדיוק מה זה? Benjamin, laitatko oven kiinni mennessäsi? היא אמרה לך להוריד, לקחת את הידית האדומה ולהוריד אותה בגלל שזה מטהר את האוויר. זה ינקה את האוויר בחדר. Okei. צייר, היה סגרנו. יש לך צבעים? כן. יופי, בסדר. כן. Oi, mitä sulle on tapahtunut? Sä oot ihan märkä. מה קרה לך? אתה מדבר עברית, נכון? אוי, מה קרה לך? למה אתה כל כך רטוב? הציקו לי בשיעור, אחרי השיעור מישהו אמר לי למשוך
וככה נרתמת? אוי ואבוי. אוי ואבוי, איזה סיפור. אתם יכולים לעזור? יש לי מישהו למגבת? אוי, איזה יופי. יופי. רגע, נראה לי שגם יותר מדי קל להסיק לו. כן, איזה יופי, תודה. בסדר? זה חבל. אני עושה דברים כאלה. הכל מסתדר לטובה. יופי. בוא. והנה. אתה יכול לעשות את זה. ויש לי גם צבא.